No mä ihan ensiksi laitoin tänne Demiin päätoimittajalle sähköpostiin, missä mä kerroin kuka mä oon ja mitä mä haluaisin tehdä ja miksi mä haluaisin just tänne TETiin. Sen jälkeen pari viikkoa myöhemmin myös soitin tänne perään ja kysyin, että onko ne saanut mun sähköpostiin, jonka jälkeen me sovittiin niin kuin haastattelu päätoimittajan kanssa. Mua kiinnostaa niin kuin media-ala ja tämmönen niin kuin lehden tavallaan, tai se mitä niin kuin lehden takana tapahtuu ennen kuin se julkaistaan. Mä oon kuullut tosi paljon hyvää kans Demistä ja että täällä on niin kuin monipuoliset mahdollisuudet päästä kokeilemaan erilaisia asioita. Niin ne niin kuin ehkä yleisimmät sit, minkä takia just tänne. Mä oon päässyt tosi paljon ideoimaan ja osallistumaan erilaisiin tilanteisiin, muun muassa kuvauksiin. Mä oon päässyt myös jonkun verran kirjoittamaan ja käymään läpi erilaisia niin kuin sarjojen käsikirjoituksia. No mun mielestä täällä on mennyt tosi hyvin, et ei oikeastaan ole ollut mitään niin kuin tiettyjä haasteita, mihin olisi törmännyt. Et yksi tietty semmoinen, että pitää vaan uskaltaa kysyä, jos on jotain kysyttävää. Mä luulen, että tämä TET on vahvistanut mun niin kuin ajatuksia siitä, että millaista olisi työskennellä niin kuin media-alalla ja lehden toimituksessa. Niin just ehkä vahvistanut sitä ja ehkä vähän auttanut ymmärtää, että minkälaista se työnteko niin kuin eri paikoissa on. Olkaa rohkeita ja kysykää. Ja vaikka tuntuu, että ei ehkä pääsisi jonnekin, niin aina kannattaa kokeilla. Et mullakin meni monta viikkoa ennen kuin mä sain vastauksen täältä ja mä olin melkein luovuttanut, mutta aina kannattaa soittaa ja käydä kysymässä ja olla tosi avoin.